raikas ja ihanan näköinen mappi. No niin, morjesta taas porukalle. Se on Tohe täällä. Jälleen kerran Farming Simulator 19 sen parissa. Täällä jälleen samassa kohdassa, missä jäätiin viime jaksossakin. Tässä mitäs? Helper F is blocked any object. Mua ei oo mitään hajuu, mitä nyt tehdään jatkona. Nyt meillä on vehkeitä hommattuna. No, takais se nyt jää siihen puuhun jummi. Se on tää puu. Tämä puu tässä vetäis ottaa pois. Ja kun se mä jo vein sen laitteen sinne, niin pitääkö se ottaa ihan moottorisahalla? Kai se pitää ottaa moottorisahalla, ja voi no ainakin siinä on tekemistä. Laitetaan moottorisahalla se jo. Laitetaan uusi helpperi sinne tekemään hommia. Istuttamaan jo. Miten se voitais laittaa tää kone menemään? Sitten kuitenkin tulee tuohon. Tässä on nyt vaan tuo puu kaadettua silleen, että se ei kaatuisi tänne päin. Koska sit ollaan useis, se pitäisi saada ne puupalaset pois. Se lähtee nyt siitä sitten ruiskuttaa tuota ainetta. Nyt tämä puu lähtee. Tämä puu saa ottaa hatkatta. Itse asiassa jos me kun pilkotaan tää. No. Voitko nyt ottaa sen jostakin? Ei. Alo, sammutetaan tuon tuosta hurisemasta, niin... Ruisit tuossa vieressä. Annetaanpa tälleen näin tämä puu tolleen. No niin, jospa se tuosta nyt kaatuu tuonne vasemmalle silleen niinku mä haluun. Elikkä näin. Näin justiin kuin mä ajattelinkin, niin... Näinhän se kaatui hyvin. Jes. Mä vielä tarkistan, että kun mä painan vahingossa nappia, mä katon, että eihän mulla ole vaan mikrofoni mennyt mykälle. Luultavasti ei, mutta katon silti. Okei, mikrofoni on edelleen toiminnassa. Mä että kun mä tosta, että kun näissä kuulokkeissa on tuo nappi, että mykistää mikrofoni, niin ei vaan kävisi pääsemään se vahinko, koska sitten se ei ole hyvä. Jaha, tämähän tulee täällä ihan hulluna. Mut joo, jatketaan tätä puun kaatamista täällä ja pääsekönä menemään. Pääsee ihan hyvinkin, jees. Sitten ruiskuttaa tännekin näitä aineksi. Noo. No niin, niinpä tietenkin. Se mun tää koko ajan niinku tätäkin, niin aina vaan laittaa uudestaan tekemään. Se niinku menee tonne ja tulee takaisin, sitten se on taas vinteessä. Koko ajan sama asia toistuu. Tosta on muuten niin paska tästä jäi nyt. No ihan sama. Ei nyt se on ajanut tänne tyhmästi tänne. Voi hyvää päivää näitä helppereitä. Pitäisikö näistä tästä lähtien laittaa tekemään niinku tuosta tuonne päin ja tälleen näin, eikä tuonne noin. Se varmaan toimii sille. Koska tuolla eikä tuolla ole mitään esteitä. Vaan vapaatilla. Näin. Mennäänpä sinne autoon. Tänne näin. Ja nyt aletaan pilkkaamaan tätä puuta oikeesti. Ei kun mitään, onks se oi, se on erinen oksa. Voi pahus viekö. No, ihan sama, nopeutetaan tää vaikka. Jos mä nopeutan, en tiedä. Okei, tehdäänpä nyt semmonen asia, että mä poistun tästä pelistä ja mä käyn laittamassa tähän lisää modeja päälle, niin kuin esimerkiksi niin tuo
puun myyntipaikkaan, koska mä unoin sen lataa päälle. Ja joitakin muitakin ehkä on pitää laittaa päälle, joita en oo muistanut. Paitsi että sitä ennen kuin mä poistun, niin mä venän, että nää on tehnyt tän pellon valmiiksi, niin ei tarvi sitten uudestaan laittaa tänne näitä vörkkereitä. Niin mennäänpäs nyt sinne kauppaan tällä autolla. Ja mä aikaan mietin, että miksi mä oon näin tyhmä, miksi mä moottorissa ala pilkon noita puita, kun mä voisin jumakota ostaa motoa ja motolla nuo pilkkua. Mutta kun se moto on niin iso vähän sille, että onko sitä järkeä ottaa tai että niin. Vähän sille 50-50. Mut sitten taas moto, se on oikeesti tosi hyvä, sillä saa nuo puuhommat helposti. Ne on kaikista helpoin se tehdä sille, joka poistaa ne puut kokonaan. Niin se vaan on. Mutta kun tyhmänä unohdan kaikki asiat, niin sitten mä unohdan. Mä oon niin stupid. Että mennäänpä tänne kaupalle ostamaan nyt yksi erikoistraktori. Tai en usko, että ootte kyllä nähneet tässä pelissä, mutta me mennään medium traktoreihin ja mennään tänne näin. Ja se on tämä Valtra T234 VR Edition. Tästä näin. Se ilmestyy. Ja joo, se on ihan perusraktori, mutta se ei ole ihan niin perusraktori. Siinä on erilaisia ominaisuuksia. Tän on erimaisia erilaisia. Ja mikäli ette kato mittaria, niin katokaa näitä nopeuksia, mihin tää nousee. Tän huippunopeus on 130, niin kuin näette mittarista. Ja se tässä on erikoissa, että tää menee todella nopea. Tää menee normaalia raktoria nopeampaa, niin tää on tosi ihan, koska tää on hyvä. Koska tällä kun vetää kaikki nuo tavarat, niin tällä ne vetää hetkessä, koska katokaa ne. Ootteko itse ikinä nähnyt traktoria, joka menee yli 100, hää? Nyt näette. Tää menee jäi törkeen lujaa. Ei. Tällä traktorilla kaahataan jumalata keskellä kaupunki, ei vitsi. Sitten kävi kohta huonosti, kun tää lähtee luisuun, kun liian kovat vauhit on. Tai sitten kaatuu tämän noista pilareista. Tämmönen vehjä ostettiin. Jaa, siellä on joku helperi piipittää on. Onpa suutta. Kastana on pintes. No, ei kumpikaan. Nemeisesti. Tää mitä toikin tekee? En kyllä tiiä. No. Jotakin ne siinä tekee. Kuitenkin pitää nyt venata, että nuo tekee tuon hommansa. Ja päästään sitten niitä. Ainakin yksi modi mä laitan päälle, jonka mä tiedän. Jos se puu myyti hommeli, niin mä saan nuo puuttusta pois. Myytyy, niin ei, koska en jaksa niitä alkaa siirtelemään johonkin kärryyn tai tälleen näin. Nyt siis ei laiteta sivuvirää. Tai vielä tälleen. Jännästi mitä tälleen. No tää nyt menee aika tyhjimmästi. Tää on varmaan ollut järkevin tehdä viimeisenä tää. Nää neste. Hetkinen. Miks tää ei muutu tummaksi? No antaa olla. Mennään nyt ainakin tämä tonne loppuun asti. Siitä huolimatta vaikka tuo ei muutu miksikään. Tai eiköhän se. Uskon että se kuitenkin sitten niinku sanoo että tää on aineettu. Jees. Mennään tänne ja täällä sitten vähän ainetta taas laitellen vai. Näinikkä. Laitetaan nyt aika paljon tätä ainetta, laitetaan sammoihin kohti, mutta ei se haittaa mitään. Ainakin tuota satoa pitäisi olla aika kivasti, kun laittaa tätä ainetta tänne. Meidän pitää hidastaa vähän, niin saavutetaan tuo. Tuo istuttaja, mikä laittaa tätä vaaleita systeemiä tähän näin. Ja nyt se sitten pysähtyy juuri näin. Älä tuu päälle. Ai, äkkiä tuo pois kiinni, turhaan se tuossa. Ja suuttelee. Oi, kun menee taas miten sattuu tuo. No joo,
No tää varmaan kohta on done. Mutta sitten sä vaikka nyt ottaa tämän Lizardin D-Rexin ja lähtee tota metsää tässä ympärillä, niin otetaanpa itse asiassa tämä alue vaikka nyt ensiksi tästä pois. Tuo on niin tumma tuu sisäkuva. Eli tää niinku toimii tälleen, tai ajetaan puuta päin, niin se niinku katoaa niinku naps. Tälleen näin. Tää on niinku paljon nopeampi, niinku huomaatte. Tää on paljon nopeampi tätä käyttää. Kuin että yksi puu kerrallaan. Siis tää on niin nopee. Tää vähän tökähtää välillä, niinku huomaatte varmaan videossa, että kun mä menen puuhun, niin se sitten tekee jonkin jostain ihmeen syystä tekee tekemisen. Mutta tässäpä sitä sitten saadaan aijaa veivata ja aijaa miten sattuu. Saatanpa ehkä nopeuttaa tämänkin tai nopeutan. Niin kuin sanoin, kaikki turhat koot nopeutan. Tämä onkin tämä helpperi tällä aikalailla ihan tuota pikaa valamis. Aitaan vielä tämä suihkutin tässä päälle ja suihkutetaan vielä nuo loputkin tästä. Ja tämä kun mennään nyt tuonne perille asti, niin sitten mä taas klippaan, että lopetan tämän pätkän tallennuksen ja haan nyt ne modit vihdoin ja viimein. Ja päästään noista himputin puista eroon. Joko, tälle päivään. Tää ei oo oikein puhtaan näköinen tää pelto, mutta on se jonkinlainen, kun on se kasvu, niin se on jo. Mitähän tää vielä tekee? Kuule, sä oot tehnyt se. Okei, se kääntä sen tuolle. Okei, no miten vaan. Nyt ajetaan tää takaisin tänne. Otettiinkin tämä, ihan sama kun jätetään tuo. Ja taas tänne. Mennään tuonne Valtran kyytiin. Näinkään. No tää on nyt done, tää ei enää tarvitse tän enempää työstämistä. Mikä sinä ajetaan Valtra nyt takaisin omalle paikalle ja viiän tämä kylvokone tästä. Tai no oikeastaan mä voisin nyt tän jo päättää tämän klipin tallentamisen ja nähdään sitten kun on käynyt ne modit laittamassa päälle. No niin, täällä taas ollaan ja nyt laitettuna se puun myytipaikka modi juuri näin. Ja otetaan tuossa tommonen pieni mahdollinen. Ja siis tämähän toimii silleen, että meillä on vaan laitetaan se tähän kohtaan, jos me tää saatais. Come on. Voi luoja. Osaisko tän vaikka tuohon laitetaan nyt väliksi. Nyt en. No sanotusti. Niin hetkellisesti tai väliaikaisesti, niin se oli. No niin, täällä on ne. Mutta se on tässä. Se luvuud. Ja nää on tässä vieressä nää puut. Otetaanpa nyt tosta tuo ja yritetään nyt heistä tämä kuskata tänne. Miten mä saisin nää? Come on. No en tiedä, no. Tehdään nyt kuitenkin silleen, että otetaan tästä fendtiä ja haetaan taas se kultivaattori ja mennään nyt laitetaan viiä helpperi tekemään tuota 14 peltoa kääntämään seuraavaksi, koska se pitää kääntää seuraavaksi. Ja näin vois päin hyvin. Me ollaan kyllä saatu alkuun tämä mappi, että minun puolesta, että mä voin jo jatkaa tätä miten vaan. Tätä mulla on tosi hyvä mieli tässä, niin tästä mapista. Tää on erittäin täydellinen. Kun alun perin, mitä mä en oo nyt sanonut, mutta kun nyt vastaan, niin alun perin mä eilen kuvasin niin tunnin verran, niin aloitin ilman tätä rahamodausta, aloitin New Bushire kanssa pelaamaan, niin siis niinkö
ei mikään ihminen, vaan se mappi. Niin mä aloin niinku pelasta normaalisti, niin kyllä mulla sitten tuli, kun mä lopetin sen videon ja kun mä olin pelannut sitä jonkin aikaa, tunnin ainakin. Niin kyllä mä sitten päätin, että ei, mä en jaksa. Että mä en vaan kirjaimellisesti, mä en jaksa pelata. Mä en jaksa grindata rahaa, kun siinä oli koko ajan mulla piti olla siellä metässä tekemässä puuhommia ja näin sitä nyt kukkaan jaksa kattoo. Niin mä päätin sitten, että no, etittää uusi mappi ja että olisi just tämmönen tosi hyvä ja raikas ja ihana näköinen mappi. Niin itekin sitten jaksan kautta huvittaa pelata. Tuo oli kyllä nyt aika lähellä kaatumista tuo äsken. Oli kyllä niin lähellä kuin olla ajalla. Kun ei nyt vaan pääsis käymään samalleen, niin se olisi ihan itsin hyvä. Kun aina vaan pelottaa, kun tulee näitä tiukkia mutkia. Nyt se on siellä kääntämässä sen uusiksi pelloksi. Ja tää on nyt tuosta vaikka tuo, ja kun meidän pitäisi nyt saa pukittua vaan nuo isot palaset tuohon alueelle, niin ne saatais myytyä pois. No tällähän saa pelit aika helposti. Yes. Oi, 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 oi. Mut pitää mua kuitenkin tänään esimerkiksi, pitää mua kun ehtiä pelata muitakin pelejä kuin tätä enää, missä mä saan semmosen päivittäisen systeemin, niin senkin takia, mutta kyllä mä nyt, tässä, kyllä tässä nyt on aikaa pelata tätä FS19. Nyt mua ei vielä, mä en ole vielä kyllästynyt tähän hommaan, tosi sitä puuhommaa kyllä aika tympeä heti huomaa. Ne ois nyt myytynä siitä pois ja tuota, se sun voi ottaa tuukin tosta ja sitten tämä tikun palanen tänne, että ei olta aseelta. Sitten tämä ihme palanen tästä pois. Saataisko me tuosta vielä sahattua? No jaa, se olisi kyllä sama ottaa sillä kantojen poisto vekottimella, joka saa traktorin perään, joka ei kyllä maksa juuri mitään, eikä mulla tarvi maksaa mistä edes kattoa. Koska niin kuin huomaatte, rahaluvut ovat ihan hiton korkealla. Noin siitä se. Mä saanhan tämäkin puut tästä haitolta, niin ei oo enää helperi heikit valittavassa, että kun että koska mä aina oon tottunut laittaa silleen, että se menee niinku tonne ja tänne ja silleen, tiedätte kyllä. Niin teenpä nytten tämänkin homman, niin vaan tästä nyt puutakin vähempänä. Niin avautuu vähän maisemia kautta tilaa. Nää, heti näkee paljon paremmin tuonnekin. Ei nyt mennä siihen. Ja tämähän siis voi ottaa tämän triggerin tästä pois ihan milloin tahansa. Ja mä aionkin ottaa tämän pois, koska mä nyt tietenkin toi jo aika kauheessa paikassa. Ja se tolle vähän niinku leijuu. Toi hommeli tos, se ei oo yhtä hieno. Ja tuota, no meillä pitäisi nyt tämä risuläjä tästä saa pois todellakin, tämän kunnon risuläjä, niin kuin näette. Täällä ei tule nähdä mitään, kun täällä on lehtiä joka puolella. Come on, kaikille asioille tää sanoo opi, too heavy. Tässä on vähän parempi kunto täällä ukolla, jolla mä pelaan, niin sitten tää jaksaisi ehkä paremmin näitä nostella. Joo, tähän menee helppo. Justiin kun oli sanomassa, niin heti kävi tolle. Oh, sinne niin, noin vaan. Tuommoinen iso kunnon pölkky, niin kyllä se sinne menee. Tää on ihan kuin kevyt ois. Tää on kyllä hyvä tää kikko, kun ottaa niinku toisen puupalan ja työntää sitten toista puuta, niin se menee tälleen helposti tänne. Mutta ei tätä näe mitään tätä risujen joukosta. Se on ihan hirveänä näitä, niin kuin näette. No niinkö tässä? Niinkö? Onko ne tässä? No. Tää on muuten aika vaarallinen paikka saada, mutta no, meitsi on meikä. Niinku näette. Mä nyt randomisti sahan tästä jotenkin. Kun mä saan tämän vähän pienemmäksi, niin se on. Missä minä oon? Mikä tartsani? Mä oon nyt vaan täällä puuhun kiivennyt jo. Mitä ihmettä?
Tää nyt otetaan vaikka tuosta tuo pala. Pimeä, niin vois mennä nyt tästä äkkiä kotiin nukkumaan ja herätä seuraava päivä ja katsellaan. Mä en jaksa enää ottaa puutteen kauppaa tai pateella, kun perkele tapella. Mennään nuo niin raskasta tuo puutteen kanssakin. Mennään viikaa, kun niin yksiä perkeleitä noi puut suoraan sanottuna. Niin kuin näette, niin koko ajan vaan koko tuuhevi. En jaksa enää mua penneen päässäkään. Mä alkoin pyörryttääkin kohta, kun menee järki noin puitten palasiin. Näin ikkä. Tehdäänpä nyt jotakin hyödyllistäkin hommaa täällä. Joko täällä olisi peltoja alkanut kasvaa, mikä niiden tilanne on. Että joko voisi mennä. No siellä on hyvinkin kuntaa jo puintikonetta. Otetaanpa tämä, ei kun itse asiassa ei annettaisi olla tolleen. Mennään täältä näin. Tolleen. Se ei nyt kaanuilu, ei se meni nätisti. Eli meidän pitää mennä... Siis siitä tänne päin ehkä. Tää on, mutta... No, laitetaan helperi tähän tekemään kans hommia. Weats! Ready to harvest, fertilized, 0%, weed 100%. Okei. Ykkäsikö se? Joo, nyt se tulee tätä näin, tulee tähän. Jees, no se on nyt siinä ja sit otetaan tämä rakturi, tää otetaan tuon kerroksi, kuitenkin joudutaan tyhjäämään. Aha, tuokin alkaa olla kasva. Okei. Hyvä asia. 14 peltoa, se vielä sitä leikkaa siellä noin sanotusti, minä kutsun sitä leikkaamisesta, vaikka se ei kyllä kuulosta yhtä hyvältä. Vitsikö tää pelilaki nyki ihan sikona? Come on, tässä on niinku laitettu tämmönen aita, että ei pääse tuonne. Niinku hää? Onks tää teet tarkoituksella? Eikö tässä nyt vaan millään? Tuota mä tämä pelto, joo niin se on. Hyvä. Tuohon noin laitetaan se ja sitten... Ollaan mietillään taas, että mitä täällä tekee. Varmaan vois... Näin kyllä tie, mua kyllä huvita noita puita leikata pätkääkään. Oikein tiiä, mitä tuota tekis. Tässä vaan oottaa, kun ne niitä peltoja hoitaa ja... Kaikkea tämmöstä. Vai pitäisikö tätä lähteä vaan ajelemaan jonnekin? Ei voi. Tässä pelissä on silleen välillä, että kun... välillä ei ole, niin kuin tuntuu, että ei ole yhtään mitään tekemistä. Ja sitten taas välillä tuntuu, että on ihan hirveänä tekemistä. Niinkö... Ja nyt toi puida ja nyt... No enää tuo ei tarvitse toi mennä, vaan tää vaan yhden kerran enää tuonne. No niin sitten se on siinä. Ja... Niin, eli siis mä muistan, no joo, okei. Olisiko on täällä sitten jotakin tutkittavaa vielä muuta kautta? Täällä menee siellä tuolla täällä noita ajoreittejäkin. Näin pois päin. Ehkä me voitais vaan lähteä teesillä meidän autolla nyt vaan. Ajelee ympäri ämpäri. Ympäri ämpäri tätä karttaa.
tää sisäkuvakulma niinku aina. Mennään tuonne vaikka. Tänään mä nyt tiedän, kun tää sisäkuvakulma on, vaikka kyllä tää on. Kyllä tää menee. Mä en nyt mene tälle noin sanotusti hienosti en mene. Mä nyt vaan jelen täällä keskellä tietenkin, kun sillä ei mitään väen merkitystä edes. No, minä oon ainoa, joka täällä kuitenkin ajaa täällä teitä pitkin. Minä ajelen täällä vähän. Miten sattuu? Täpöllä niin kauan, kun tulee liikenneympyrä ja sitten taas tämä. Mennäänpä nyt oikealle, mitäs täällä on. Vaan kun täällä mittaa. Kulje, pitkä suora on nyt. Ei kyllä maisemiakään ei katsomaan, kun menee niin lujaa tämä auto. 140 mennään täällä. Niin. Maisemat vaan vituiskin vilkku. Aateet, siis täälläkin on mennyt, se on ihan älytön tää kartta. Toi on ihan vitsin iso ja täällä on joka paikassa on tutkittavaa jo. Tää tie menee niinku ympäri karttaa. Tää on tosi hyvä, että tää tie menee niinku joka puolella. Tosi kiva ja. Okei. Okay. What? Oliks se live? Missinkin. Okei, okay, nyt me tullaan takas tänne itse kaupunkiin, josta tämä peli on saanut, tai se ei peli, kun siis mappi on saanut nimensä, koska tämä on se Ravensburg, vai mikä tää nyt tie oliko. Täällä ihmisiä kulkee. Tää on erittäin hieno näköinen. Tää paikka. Tää on täynnä taloja ja kaikkea tämmöstä. Mennään uudestaan oikealle ja mennäänpä nyt, jos me päästään niin vasemmalle menemään. Tässä mutkassa, mikä tässä tulee nytten. Kyllä, tässä näin. Huota onkin tämmönen minne. Mielestä vähän tämmönen töyssyyden tie. Kohta käy huonosti. Erittäin huonosti. Minne tää johtaa? Vai johtaako tää minnekään? Eikö kyllä tää johtaa näkyisin. Niin, mennäänpäs tänne. Täällä okei, täällä on jotakin siiloja säilytä. Me mitä lie. Mennään tänne. Tänne vissi. Ui. Tuonne ei nyt se kaatu. Pyörille. Mene pyörille. Mene pyörille, perkele. No eikö se piti siihen istua. Joo, kato kyllä sillä on tuulimyllyjä ja tuolla kukkuloillakin on tuulimyllyjen tuolla, jos näette. Tuolla noin. Jännä. No. Siin sit taas istui, jätin katolleen, huono homma. Ja kuka täällä valitteli? Vai tämäkö se täällä on jumissa, hää? Kyllä se vissii tämä on, joo. Tämä on. Kultivoonut tän vain miksi tätä kutsutaan? Vai käännetty? Tämä pelto on käännetty. Sitten ajetaan takaisin viien tämä kultivaattori, niin kun on kynttilä ja tuu. Jätetään se vaikka tähän näin ja sitten tätä tuo istuttajakoneen. Tää vaihdetaan siihen vaikka kauppaan. Eiku joo, ei paskan marjota, laitetaan kanoulaa. Tuolta. Entä kun siivekki tauki ja te tänne nää mennään vähän tuolla, miten sattuu. Oi perseti perse, nyt me joudutaan tämä palauttamaan kaupalle ja jamaan uudestaan samaan paikkaan. Just. Mutta tällähän menopelillä ei kauan mene, kun päristellään tonne sinne takaisin, mistä tultiinkin. No niin, kulje. Häh? Helper Dias Bok. Niin, se on blokkaantunut. Kuka tänne puulla on? Kuka viisas täällä on puita käynyt istuttamassa? Siis oikeesti. Kuka viisas?
Kyllä varmaan päissään tehnyt. Tuo se nyt vaan taas menee sille, että tykkää puuhun. Jees, hyvä. Joo, mennäänpä takaisin tänne autoon. Junan merkki siinä on. Ei tullut junaa tällä kertaa. Joo, kyllä on nätit maisemat. Tuulimille siellä kaukana pyörii ja kaikkea tämmöstä. Tultiin täältä. Joo, tää on taas tää tie. No mennäänpä tästä itseasiassa oijota. Ei tarvi mennä uudestaan tätä samaa penteleen tietä. Me ajettiin tänne. Täällä näkyy meidän renkaan jäljetkin. Tää nyt tää on ulkokuvakulma. Tässähän me käytiin, kato. Ahaa, eipä käännytty enää. Päästäkö me mukaan tänne tuulimylleilua? Päästään! Melkein taas kamara. Tää on mutta tarvitsee kukkia, kun tää on tämän näkö. Joo. Täällähän ne pyörii nämä tuulivuonna. Laitetaan tämä tien varten ja käymään katsomassa helppereitä, mikäs niillä on. Aiku jaa, tämä on näköjään valaamisia kokonaan. Jee. Päästään, no melkein täyteen tuli tankki. Aika sopivasti. Laitetaan tämä ulos, mä en nyt tiedä mikä tää on. Kuulin yhdessä Farming Simulatorissa tullut valitus, kun mä sanon tätä vääräksi, että tuo on piippuputki, mikä nyt ikinä onkaan. No niin. Näh. Tää meni just niinku elokuvissa. Sitten putkilo takaisin, kun pipe, siinä luki pipe, eli se on piippu. Pipe tarkoittaa englanniksi piippu, niin se on. Joo, nyt se ottaa sitten tonne nätisti ja takaisin autolle ja lähetäpä taas kruisaileen, että tästä löydetään. Tuonne ei varmaan pääse, koska se menee tonne mapin rajalle. Pitäis tuolla linnalla? Pitäisikö mennä tonne linnalle? Pitäisikö sinne ajella nyt seuraavaksi? Katsoa vähän maisemia. Sieltä varmaan näkee tosi netisti tän koko mapin. Ehkä. Entäs täältä näin? Tälleen näin yritetään olla kaatumatta, koska sitten yleensä ollaan jäty katolle niinku aina. Se on sitä meikäläisen tuuri. Oi Toni! Oi! Oi Toni! Oi! Perse! Ei käynyt mitenkään. Ei saa ohittaa, no selvää, noin täällä aissukkinta ohitettavaa. Hehehehe. Tiukka mutka. Erittäin tiukka mutka. Stoppi, en stoppa. 70 on rajannut. No, täällä yli 70. Siis täällä on ihan, täällä on tosi monta peltoa. Jota pystyis ostamaan. Mä pystyisin ostamaan tämän koko kartan itselleni tuolla rahamäärällä, mutta kuvitelkaa nyt mikä työ siinä, jos mun olisi ihan oikeesti, mun olisi ihan hirveä iso työ, ihan aivan överityöt, kun mun olisi niin monta peltoa. Sitten kun kaikki olisi niin kaukana, niin ei siinä ole mitään järkeä. Se menee jo ihan älyttömyyksiin. Ja se on tuolla se. Tää on sitä ihme. Eikö tää on kukkaa vissi? Tää on kukkaahan tää on. Aika hienon näköinen itse asiassa. Mutta tää kivikko nyt tästä lähtisi veke. Spirun kova. Täällä menee oikein silta tässä. Oi. Meneekö tää nyt tänne linnaan sitten tää tie? Hetkinen, eikö tuo tuohon linna on samanlainen niinku sinne Felsbrunnissa, jossa mä oon aina kolarannut tällä autolla. Ne on sama linna. Täälläkin on näitä kukkia. Täysillä vaan, täysillä. Niin kauan kunnes tapahtuu accidentti. Täälläkin jatkuu tie, en tiedä minne se jatkuu, mennään tänne. Missä se linna on? Sinne on jotakin taiteiltu tuo seinä näköinen. Kyllä jännä. Okei, tää menee aika jännä sit täällä. Tää niinkö täällä mennä tälleen. Toi on aika hieno toi tausta tuolla, mikä näkyy tuolla. Kaukana. Tuntee aika hienon näkö.
Mikäs tää on? Okei, se on vaan tämmönen patsas. Joo. Päästäänkö me täältä sitten sinne rinnalle? No ei. Tää menee takaisin tielle. Ei ku. Mitä? Eiku menijän tää. Meillä on taas täällä. Eiku hetkinen. Tuota kun sinne rinnalle pääsee. Onko se tuolla? Vissi. No kokeillaan mennä sinne. Tää on aika jänne sit tehty, kun täällä on tämmösiä erilaisiakin tietä, jotka menee täällä ympäri ämpäri. Tää puuttuja paikkaa. Okei, eli eiku joo, nyt me ollaan täällä linnalla. Tämä on ihan varmasti, joo tämä on se linna. Yes. Yes sir. Joo, me löydettiin tänne. Siis täällä on nuotio. Wow. Mitä ihmettä? Voisi mä kuolla tää? En voi. Okei, no armikos makkarat, niinku se rillimakkarat tuossa lämmättäis. Jai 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 jai. Hetki, joo, täällä on aika nätit maisemat, niinku varmaan näette. Kiipe. Tank. Sitten juostaa tänne, jolla on kunnon parkouria. No. Etkö se nyt siitä pääse? Joo. No niin, katokaa. Siis tää tausta oikeesti näyttää niinku tää mappi jatkuis koko aika, katokaa nyt. Siis tää on niin upea maisema. Ai että, nautin. Eikös sinne mennäpä takaisin tänne. Autelle, tuo liekin ääni kuuluu aika jännän kauas. Ai päästä. No niin, nyt on tossa täällä rinnalla käyty kattelemassa vaan maisemia ja mennäänpä nyt sitten takaisin päin ja selviydyttäänkö me takaisin päin edes ollenkaan. Tää ei käy vaan, että kaadutaan ja sitten kaikki menee päin perässä ja näin. Eikös vaan minun kohdalla ollut tuttua. Näin, päästään näppärästi menemään nopeaa. Tulee tämmönen hairpinto, vähän niinku VRC Monte Carlo rataa ja sitten tästä tulee hairpinne ja mennään kauhean lujaa ja näin. Mennään nyt tästä metsän läpi taas jälleen kerran, koska tää on niin hieno näköinen. Tää vähän kameraa alaspäin, niin näkee vielä maisemia, eikä tota vaan tietä. Noi, mennään aika. Tää on ihan kuin vähän niinku ollaan ajettais VRC:tä. Ihan niinku ajais Finland neste kävi ulos. Jee. Saatiin semmonenkin kolari tähän videolle. Jee. Ei vaatiskaan. Ja nuo ei oo tarkoituksia, nuo tulee vaan ihan niin vahingossa. Oi, no niin, ei taas, no niin, taas tämä meni nuri. Ei, älä, no niin, kiitos. Niin siellä se näkyy se linna, jossa me äsken oltiin. Tuonne, tänne. Ja mennään vaikka suoraan. Vaikka ollaan täältä ei kuule, tuossa on kyllä kääntynyt tuossa. Se meni jo. Mä en ikään mennä kotiin katsomaan. Oi, mitä ne on saanut aikaa, ne helpperiheikit. Vai onko ne saanut mitään? Mä täältä niin mennään liikennesääntöjen mukaisesti. Mene, kuule. Taisi nykii peli.
vaan. Sitten jarrua tuonne. Ei, älä. Nyt on paha paikka. Nyt on paha paikka. Älä jum. Älä. Kiitos. Ei mennä. Toistaiseksi. Sinne ne kulkee, ne tööttäjät. Siellä puimuri tekee. Oi. No niin, taas täällä toheitas. Terve. Oho, ei se törmännykkään. Se meni läpi. Ei, nyt tää menee jo yli. Nyt mä koko ajan täällä törmäilen ja kaatuilen ja kaikkia sen sellaista. Näin ikään. Parkkeeraus oli niinku 6/5. Voisiko sanoa näin? Täällä puimuri on menossa täysille ja tämäkin on kohta valmis. No mehän voi ottaa tästä tämän kaseja. Ja niin meidän pitää ottaa tämä Predaltaa sen kerran. Tästäkin videosta nyt tulee luultavasti pitkä, mutta niin kuin sanoin, nämä videoiden pituudet vaihtelee. Ja kyseessä on Farming Simulator 19, eli todella hidas tempoinen peli, niin en voi tehdä kovin nopeita videoita, koska se on aika mahdotonta. Paitsi että no mä en nyt tuu editoimaan, kyllä se minusta tuntuu, että mä oon ihan hirveen kauan tätä pelannut. Tai mä oon ainakin pari tuntia tätä pelannut, niin eiköhän tässä ole teille sisältöä. Täh. Siis, miksi helperi ja uhteja? No kyllähän tämän pystyy laittamaan. No, laitetaan nyt tää sitten ite laitetaan nämä aineet tähän peltoon ja sitten katsotaan mitä sitten tehdään. Sitten varmaan pitää se rikkaruosysteemi ottaa, no sehän pystyy helperi ottamaan. Tää laittaako sitten ensi jaksossa laittaa, varmaan sitten seuraavaksi laittaa sitten sen tekemään. Poistan on rikkaruohat tästä kasvamasta, mikäli mä tän ehin tee. Tän okei, eihän tää vielä kokonaan ees oo kasvanut. Ei, katokaa, juna menne. Tuut. Sinne meni juna. Ja nyt oikeesti tällä hetkellä, kun kuvaa, niin kello on 14.44, torstai 24.2. kun minä kuvaan tätä. Tämä video siis tulee sitten myöhemmin. Mutta kuvauspäivänä nyt on torstai. Ja siitä oikeastikin on tosi pitkä aika, kun mä oon viimeksi kuvannut Farming Simulator 19 ja puhun. Siis olisiko sitä ainakin kuukausia. Hyvinkin. Viimeksi kun oon tehnyt Farming Simulatorista video, niin on niitä, kun mä pelasin Green Driverilla. Vai oli se? Eiku ne on niitä kolarivideo, niin kun ne on niitä kolarivideossa mä oon viimeksi pelannut tätä Farming Simulator 19, aivan. Tollohan mä oon, lol. Tämäkin on tyyli jotain 40 minuuttia pituinen video tai näin. Mutta kun mä nyt sanon tän taas jälleen kerran, mutta kun en voi sille mitään, että nämä ei voi olla lyhyitä. Tätä toivottavasti, tai jos haluatte katsoa, niin kattokaa osissa, mä suosittelen sitä. Kattokaa mieluummin osissa, kun niin minäkin on tehnyt, että jos tulee pitkä pelailu, niin sit mä katson, tai jos mä katson jonkun pitkän videon, niin mä katson sen osissa, mä en katso sitä kokonaan. Tai jos mulla ei mitään tekemistä, niin sitten mä tietenkin katson sen kokonaan loppuun, mutta yleensä mä kyllä katson osissa. En mä nyt aina katsoa jaksa katsoa jotain tunnin videota putkeen, vaan mä katson sen osissa. Ja sit se on niinkö, että mä päästään teijätkin tekemään sillä omia touhujaani. Miksi mä pelaan just tätä Farming Simulatoria on se, että kun YouTube-hakutermeissä on, niin koko ajalta suosituin haku on FS19 Suomi, eli Farming Simulator 19 Suomi. Niin mä nyt sitten ajattelin, että kun porukka hakee, niin totta kai mä teen tästä sisältöä, että jos sattuu, että tulee paljon tässä katselukertoja, niin se on vaan tosi mukava nähdä. Koska lisää katsojia pitää saada, niin kuin aina.
tilaajat ovat pysähtyneet ihan totaalisesti. Nyt mulla on jotain. No mä itse voisin katsoa, mitä paljonko mulla on tilaajia tässä, kun se nyt ruiskuttaa tuota menemään. YouTube. Sitten tuosta. Kanavasi lopettaa tämä video aika lailla tähän kohti. Joten kiitoksia kaikille, kun olitte mukana seuraamassa Farming Simulator 15. Lisää tulee, mutta ei tänään 24.2. ei tuu, koska mä oon pelannut tätä nyt reily ylikin. Mä oon ainakin pelannut 2 tuntia 30 minuuttia. Sen verran mä oon ainakin pelannut. Ja puimakonekin tuli valmiiksi. No jos se vielä pikaisesti käy, et saa nämä laitteet tänne takaisin äkkiä tässä, niin ehitän nätisti. Nätisti tämä video laittamaan kasaan. Joo niin, tämä täällä on. Vilkuttelee valojaan. Tai no mä en kyllä voi tätä tyhjentää, kun se pitää se kärry tyhjentää, joten annetaan nyt tämä olla tässä, käydään se vaikka seuraavalla kerralla tyhjentämässä sitten joskus. Mutta viien tämä tästä, nyt siinä kasvaa kanola ja saatiin me nyt 2 peltoa aika ja tämä, että me saatiin tämä alku ja vähän muutama puu käytiin poistelemassa ja näin ikään, että olen tyytyväinen, saatiin nyt paljon sisältöä teillekin. Ihan niille katsojille sille ruudun toisella puolella, niin saatiin nyt teillekin sitten sisältöä. Tää ei ole ainakaan tylsää, mutta eikä siinä, laitetaan tää video nyt pulkkaan, niin kuin sanoin miljoona kertaa, niin eikä siinä. Se olisi sitten moi moi.